sitten pudotetaan sinne taimeeni käsitellessä, niin aina kun käsittelette, käyttäkää hanskoja. Ja Kaikilla hanska. kaikilla löytyy hanska, hyvä. Älkää pitäkö täältä latvasta, se on aika herkkä. Ja vaan tästä paakusta on hyvä pitää. Ja sitten pudotetaan se sinne. Ja sitten vivusta noin nikkaan se kita aukee. Noin. Ja sitten vielä varovaisesti painellaan se jalalla tiiviisti se taimi siihen, niin sit sillä on hyvä, se saa siitä kosteuden paremmin siitä maasta. Ja sitten tässä on tämmönen liipasin, niin noin niin kita menee kiinni. Elikkä helppo homma. Ei kun isketään putki maahan, taimi putkee, kita auki, pois. Sen voi sulkea ja sit painellaan siihen maahan kiinni.